Eikä sinut miltään pankkiirilta tarvitsi siellä näyttää. Tämä näyttää just niin pankkiirilta kuin pystyy. TKK. Ja hikarimiehiä. Perkele. Mikäs miestä tänne Ouluun vetää? Vaimo on täältä kotosia. Mistä nyt on vähän turha iso kakku tähän tilanteeseen? Mutta että se olisi yksin tässä. Tämä mittakaava on vaan niin älyttä. Kuulta. Kaikki on tässä samalla puolella. Mikä on meidän onnistumisprosentti tällä aikataululla? Ai teidän saunaseurassa ei sit tieto oikein kulje. Siitä tulee Euroopan suuri uraanikaivos. No niin, nyt ruvetaan verkostoitumaan. Tämä peruskiven muuraus on juhlava ja mielipäin on tapahtunut. Mitä sä teet tällaisella tiedolla? Haluun saada se kaveri, joka ansiostaa kaivosen aukeaa ajallaan! Tässä tutkimuksessa nimenomaan sanotaan, että ne kasat pitää peittää. Tälle tutkijalle ei vissi ollut mittakaava ihan selville. Missä GTK:lla halutaan pimittää tämmöstä? Te ei tarvi mitään valehdella. Oot vaan hiljaa. Miten musta nyt tuntuu, että sä et oikein hahmota tätä tilannetta? Eikö musta tuntuu, että mä oon alkanut vasta hahmottaa? Etköhän sä tiedä, mitä sä teet? Se joku antaa sulle 500 miljoonaa euroa. Kyllä sun täytyy sitten toimittaa se, mitä on luvattu. Se lupas alkaa pettää heti ensi metreillä. Se on huono tarina. Kukaan ei halua olla mukana huonossa tarinassa. Mutta tästä pitää tulla kaikkien aikojen menestystarina.